チマな方です。うわーおわー And we're live and you're watching This is Puhu episode 04 aamu show and we're live. Boom! Ja odet, jos tuli heti linjoille ja huutaa papa, good morning, tai alkaa olla jo good day, mutta ennen kello 12 on aamu ja 12 jälkeen on ilta, päivä, iltapäivä, päivä, ilta. Good morning everyone, tervetuloa, Nyysis puhuu. Tervetuloa, Nyysis puhuu, sponsored by Belgian Blue, sponsored by Fitness Token, and so many others. Tässä on muuten uusin tatska. As you can see, it's still fresh. Päivää päivää kaikille ja tervetuloa taas aamu showhun. Vedetään tämmönen pikainen aamu ränttäys. Heräsin aamulla aikaisin, laitoin blogin, eli siellä on muuten nyt tällä hetkellä uusin Nyysis Go Nyysis episodi tuolta tatuointistudiolta. Headbang Tattoo, baby please, siellä otetaan uutta leimaa, please, ja näette siellä sitten progression kuvat ja sitten miltä se näyttää valmiina, ja meikäläinen tietysti höpisee siellä tatuoinneista ja omasta tatuointihistoriasta, miten päädyin ottamaan ensimmäisen tatskani, eli tämän. Whish! Ensimmäinen tatska ever vuonna 90. Pappau. Olisiko ollut 97, 98, eli siitä on 20 vuotta aikaa yli. Ja kuvia tuli sitten jonkin verran. Tuo on tullut silloin aikanaan, tuo on tullut silloin aikanaan. Täällä ja tuolla ja niskassa. Ja sitten olikin 14 vuotta taukoa. En ottanut tatuointia. En tiedä miksi. Oliko laiska? Oliko vaan semmoinen elämäntilanne, että ei niitä kiinnostanut ottaa. Mutta nyt sitten kävi näin ja sattui tulemaan noin huudeille. Kotihuudeille Saku toi studioset tänne ja se perhana, tuo pieni paholainen, otti taas vallan ja nyt on leimaa ja tulee lisää. Ai että. Varasta siinä on se, että mä saan tehdä just sitä, mitä mä haluan. Se on hyvä, kun tuolla ollaan kovasti kritisoitu pakkiksella tuota Vatasen tatuointeja. Mitä sitä kritisoimaan? Jokainen tekee itselleen, mitä haluaa. Suomessa meillä on tällainen laki kuin itsemääräämisoikeus. Sä voit vaikka kirkkoveneen tuohon otsaan tatuoida, jos siltä tuntuu. Kukaan ei estä, mikään laki ei estä sinua, vaikka ottamalla tatuointi, piirtämällä tatuointia, viiltämällä vaikka veitsellä tai polttomerkkaamalla itselleen vaikka hämähäkin väärinpäin. Tickets kommentoi, huomenta, olen katsonut YouTubesta näitä kans ja kesti hetki tajuta, että tämä oli live. Joo, tervetuloa vaan live-lähetykseen, eli jos ei nyt kaikille tämä ole vielä selvää, niin selostetaan tämä vielä suomen kielellä, yritetään vähän tarautalangasta. Eli tämä Nyysis puhuu -sarja, kuten Nyysis pelaa -sarja, kuvataan live-lähetyksessä Twitchissä, Twitchin kautta, twitch.tv kautta Nyysis. Löytyy meikäläisen Twitch-kanava ja sieltä pääsee sitten katsomaan näitä
livenä näitä lähetyksiä, kun taas sitten jälkilähetys, eli tallenne siitä lähetyksestä, tulee sitten YouTubeen aikanaan. Ja tämä tarkoittaa sitten, että sitä voi myös, siellä voi tätä, näitä jaksoja katsoa, ja totta kai saa vielä kommentoidakin siellä, ja tietenkin käykää blogista aina katsomassa. Blogiin tulee aina ensimmäisenä kaikki jutut ja siellä selitetään aina. Esimerkiksi sanotaan, että tulee ruokajakso, jossa on jotain, tehdään jotain ruokaa tai syödään aamiasta jotain, niin yleensä blogiin tulee sitten reseptit ja semmoinen tarkempi informaatio, mistä tällaiset lähtee niin kuin käyntiin. Tuo jo näköjään Nightbotti löi tuohon vanhan timerin tonne, otetaan se pois. Delete. Niin ei tule enempää. Se tarjous on tullut ja mennyt, tuo osta 80 ja saat 20 alennusta. Kiitos vain kaikille osallistujille. Se oli oikein mainio. Musta Murjaani kysyy huomenta, rakenteletko jonkunnäköistä sleeve tatuointia? En rakentele. En ole sleeveä ottamassa, vaan ihan omaksi ilokseni. Mitä? Pienäisitkö kuvaa, kun ei näe miehestä kuin pärstä ja keittiökaapit? What the hell? What are you talking about? Kyllä tässä pitäisi, kyllä minä ainakin näen itseni tässä ihan normaalisti. Mitä Gufo oikein siellä sä selität siellä? Älä tuu selittää mulle. Mä nyt katon vielä täältä niin kuin suorasta nyt niin kuin. Mitä sä tuut selittää mulle? Täällähän, no niin, näkyy ihan hyvin. No niin, näkyy ihan hyvin. Pärstä ja keittiökaapit. No mitä muuta tässä nyt pitää näkyä? What the hell are you talking about? Sä oot kasvanut niin paljon, kun näyttää paljon vähemmän taustaa. Mitä nyt selitätte? Ihan normaali kuva. What the hell is going on there? Kommentoijat ja katsojat. Get a grip of yourselves. Joo, en ole siis rakentamassa mitään sleeveä. Mulla on ihan vaan näitä tämmösiä kuvia. Kuvia ottelen omaksi ilokseni. Niin, en ole suunnittelemaan mitään sleeveä, koska sleeve tatuoinnit on vähän semmoisia sitten, että yritettiin kehua. No olipa huono yritys. Nyt parempi kehu sieltä. Paremmalla onnella ensi kerralla sitten. Paremmalla onnella. Joo. Mun mielestä nuo sleeve touchcut, niin ne on vähän sitten sellaisia, että vie niin paljon taas sitten erottuvuutta, kun se on niinku kokonaan se käsi, kaikenlaista kuvioa. Toki onhan näitä kiva siis lähteä yhdistelemään, mutta kun on lähtenyt sillä lailla tekemään noita kuvia, tai ottamaan noita kuvia aikanaan niin, että on vaan yksi siellä ja toinen täällä, niin se on tietysti vähän haasteellista lähteä. On mulla ideana nyt tolle linjalle tehdä jotain, mutta saapi nähdä missä vaiheessa.
Buffon sanoi, että mulla ei näy nyt mitään. Mitä ihmettä? Miten niin ei näy mitään? Täällähän näkyy ihan hyvin näin. Ainakin kännykästä näkyy Twitchi. Nyt, mitä jos Kufo nyt vaikka voisi käynnistää sen tietokoneensa uudelleen? Tai päivittää sivu? Kördi nimimerkillä kysyy, koska tulee fitnessmyytin murtajia? Ja mun täytyy sanoa, että en osaa sanoa yhtään. En ole Satun ollut yhteydessä vuoteen. Eli tuskin tulee enää fitnessmyydin murtajia. Se on tullut ja mennyt ja kuollut ja kuopattu. Se sarja. Satu tekee bisnestä tietenkin. Ja tekee duunia kovasti. Asustelee osittain Jenkeissä. Niin voi olla, että ei siellä hirveästi siihen yhtälöön niin mahdu pieni nyyssis ja fitnessmyydin murtajat. Valitettavasti. Se oli oikein hauska konsepti, jota oli hauska tehdä. Tykkäsin kovasti. Mutta asioita tulee ja asioita menee. Asioita tulee ja asioita menee. Ja keskitytään uusiin juttuihin. Kuten olette huomannut, niin minä en jää paikoilleni seisomaan, enkä jää paikoilleni ihmettelemään, vaan minulla on tälläkin hetkellä kolme sarjaa tulossa, tai siis käynnissä koko ajan. Ja nyt juuri tällä hetkellä näette nyyssis puhuu. Kiva, kun naapuri poraa tuolla. Näette episodi 4. Nyyssis puhuu. Tai olette itse asiassa läsnä siinä tällä hetkellä. Niin koko aika tehdään matskua. Siellä on juuri julkaistu Go Nyyssis episodi 12. Päivä tatuointistudiolla Headbang Tattoossa. Näette speed-kameralla, miten Saku neuloo minulle uutta tatskaa, joka on tuossa, ja näette sitten, ja samalla minä sitten siinä höpisen näitä minun menneitä tatuointijuttuja ja tatuointihistoriaa ja muuta, että siellä on video koko aika, Mike aina välillä sanoi, että vittu, kun sulla tulee niin kauhealla vauhdilla näitä videoita, että hän ei ole mukana aina laittamassa pakkiksi etusivulle edes sinne. Et pitää välillä laittaa jotain muutakin videoa sinne väliin, että siellä on vaan nyyssis sitä ja tätä. Mä pusken ulos niin paljon materiaalia nyt. Mikä on varmasti, toivottavasti teidän mielestä kiva asia. Onko? Kysyn. Onko se nyt kiva, että täällä tulee koko aika jotain? Itse ainakin pidän, että jos seuraisin jotain kehorakentajaa, tekisi sitten mitä tahansa. Aikanaan imin kaiken mahdollisen Kai Greenin materiaalin, mitä häneltä tuli, sekä Jay Cutlerin jutut. Söi se sitten vaikka kanan koipeen, niin minähän katsoin joka ikisen video. Ja mitäs muita kysymyksiä täällä? Sali Karma kirjoittaa. Kallion Artturihan lähes koko selkä leimaa. Onkohan ajan myötä himmentynyt, kun ei iske silmään niin helposti? Tai Arturin selkä ei iske silmään. Kyllä se mun mielestä iskee koollaan ja sitten sillä kuvioinnilla aika paljon. Mitäs täällä muuta kysytään? Pekoni, Partsi kirjoittaa, Pekoni tonnikalaa, raijuustoa ja kananmunaa, niin jaksaa rehkiä taas salilla. Kyllä, itselläni melkoisen paljon samoja, paitsi tonnikala ja pekoni. Raijuustoa, kananmunaa, sitten on suikale, salamia, tomaattia, raijuustosta teen lounaan yleensä aina itselleni. On siis VHH-tyyppinen ruokavalio, mutta kyllä mä nyt taas olen parina iltana, kun olen ollut yövuorossa duunissa, niin
Niin herra Jeesus Kristus, voi oh my lord, miten nälkä mulla on ollut. Oh. Pitäisi varmaan lisätä rasvaa tuohon ruokavalioon vielä. Rasva pitää aika hyvin nälän loitona. Odetius kommentoi, että kyllä on mukavaa, kun tulee kaikenlaista videoa. Kiitos, kiitos, Odetius. Kiitos vaan. Aina kun, epotus kirjoittaa, aina kun katsoo sun striimejä, niin vedät nenän suihketta. Niin, mä oon koukussa tuohon aineeseen. It feels so good and it opens my nose. Maito Holisti kommentoi, moikka moro, äijä näyttää pipo päässä ihan C.T. Fletcherilta. Aha, no joo, katos vaan. Eipäs tullut ajatelleeksi, että sellainenkin heppu on tuolla pyörinen. Pyörikö se muuten enää noissa sosiaalisissa medioissa? YouTubehan se pisti ulos kovin suosittuja treenivideoita. Ja oli ihan hauska heppu. Hauska heppu kyllä. En ole vaihtanut sähkörökiä nenäsumutteeseen, vaan käytän niitä molempia samaan aikaan. Salikarva veistelee siellä. Niin kauan kun ei näe nyysiksestä unta, niin matskua on just sopivasti. Saa nähdä unta. Ei haittaa yhtään, vaikka näet unta minun mahtavista lihaksistani. Katso. Katso näitä. Tulen uniisi. Lupaan tulla uniisi. Check this out. Check this out. Oh. Oh. Oh yeah, baby. I'm coming to your dreams tonight. Mieluummin naisten uni kuin miesten uni, kiitos. Et jos olet nainen siellä, niin mieluummin tulee sinun uniisi kuin Freddy's home! Ultimaalinen pedofiili on Freddy Krueger, joka tulee lasten uniin. miksi toi Nightbotti vieläkin lyö tota... Mä otin sen pois sieltä. Se tosin voi olla, että se ei tota... Tää striimi ei sitä blokkaa nyt sitten enää. No, Kverdi kysyy, no onko nyt hyvä fiilis? Hyvä juttuhan se on, että oot aktiivinen. On hyvä fiilis, on. Mutta kovin aikaa vievähän nämä yleensä ovat, että ensin esimerkiksi striimaat ja sitten sen jälkeen vielä fiksailet, editoit. Jostain kumman syystä, kun olen striimannut ja sitten Twitchistä yritän ladata sitä videoa koneelle, niin jostain kumman syystä iMovie, jolla teen näitä videoita, niin ei suostu tuota yhteistyöhön, eli ei sitten renderöi logoilla ja tuota, logoilla varustettua videota, jonka olen niin kuin tavallaan parsinut kasaan. Eli esimerkiksi nyt viimeksi, kun tein tämän uusimman Nyssis pelaa -episodin, jossa pelasin Assassin's Creed Originia, niin sehän katkesi se lähetys jossain vaiheessa ja käynnistin sen uudelleen. Eli tuli kaksi videoa. Lataa ne koneelle ja sen jälkeen parsit ne yhteen iMovien kautta ja sitten yrität renderöidä sen uudelleen yhdistettynä logoilla, niin iMovie ilmoittaa 10-15 sekunnin sisään, että ei voi, ei onnistu, jotain virhettä, ja se heittää sen virhekoodin joku, mikä se nyt oli, 1000008. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että mun täytyy ensin Twitchistä ladata ne videoklipit YouTubeen, jonka jälkeen mä YouTubesta sitten jollain konverterilla downloadaan ne takaisin koneelleni, tai niin, että se käy siellä YouTubessa, jonka jälkeen se YouTube todennäköisesti sitten korjaa virheet tai en tiedä mitä tekee.
Ja sen jälkeen downloadaan ne takaisin koneelle, jonka jälkeen mä siirrän ne iMovieen ja renderöinti tapahtuu aivan normaalisti. Ei ole mitään siis hajua, minkä takia iMovie ei kelpuuta Twitchistä ladattuja videoita. Onko joillain muilla tätä samaa ongelmaa? Jos on, niin eikö olekin ärsyttävä juttu? Ja minä en jostain syystä nyt vaan jaksa ostaa ja opetella jotain muuta videofotarointiohjelmaa, mitä näen, millä Movie Maker-ohjelmaa, mikä iMovie on muuten aivan mainio, mutta tämän kohdalla se tekee poikkeuksen ja kettuilee tosi, tosi paljon minulle. Mitäs peliä nykyään on pelailtu, kysyy Sajanender. Ainoita nimimerkkejä mä osais lukea niitä. Mitä pelejä mä oon pelannut? Mä oon pelannut siis näitä pelejä, mitä tässä on nyt viimeksi näkynyt, nyt siis pelaa, eli Shadow of War, Middle Earth Game sekä Assassin's Creed Origins. Tosin, 13. päivän, tulee Kingdom Come Deliverance. Ultrarealistinen, keskiaikaan sijoittuva roolipeli. Sitä on odotettu vuosia. Sitä on voinut itse asiassa pelata käsittääkseni PC:llä beta-versiota jo pitkään, mutta ainahan beta on beta ja sitten itse oikea peli on se peli, jossa on bugit korjattu, no ainakin osittain, parempi graffa, kokonainen peli juonilla ja kaikella muulla jutulla siinä, eli kyllä se itse peli on se peli, mitä halutaan pelata, ja beta on aina beta. Niin sitä on odotettu, ja se tulee 13. päivä myyntiin. Mitä jos vaan pysyisit poissa unista, niin sanoo tää syönidydysynnistysti. Joo, en ole tulossa kyllä unisin. Jos on hiilari, Astralia 90 nimimerkillä kysyy, jos on hiilaridietillä, niin voiko joka aterialla syödä hiilareita? Vai kannattaako ne jakaa enimmäkseen aamuun ja treeni ympärin? No jos on hiilaridietillä, niin kyllä mä nyt suosittelen, että syödään niitä hiilareita joka välissä. Että kyllä sitä hiilaria nyt pitäisi piisata sen verran, että siitä on sitten sinne treeniinkin, vaikka söisitkin joka aterialla. Eli ennemminkin tuo ajatusmalli toimii VHH-tyyppisellä dietillä, kun hiilareita on hyvin niukasti, niin tällöin sitten hyödynnetään ne niukat hiilarit siihen, että ladataan sitä hiilarivarastoa hieman ennen sitä treeniä. Pari tuntia ennen treeniä syödään se hiilaripitoinen ruoka, ja sitten se toinen mahdollinen hiilaripitoinen ruoka sitten treenin jälkeen, jotta saadaan sitä palautumisprosessi käyntiin. Eli VHHlla ennemminkin se malli, että syödään treenin ympärillä sitä hiilaria, ehkä jopa treenin aikana, jos on näitä intrahiilari-ihmisiä. Ja sitten tietenkin mielestäni olisi hyvä sitten hiilaridietillä niin nauttia sitä hiilaria pitkin päivää. Pidetään sitä aineenvaihduntaa yllä jokaisella aterialla. Annetaan sitä hiilihydraattia sinne elimistöön, joka pitää sitä moottoria käynnissä. Kyllä, tällaista. Salikarvo kysyi, olenko laskenut paljon päivä- tai viikkotasolla käytön aikaa näihin projekteihin. Olen mä laskenut, kyllä mä semmoinen ainakin 40-50 tuntia viikkotasolla käytän aikaa näihin projektiin, ellen jopa enemmän. Eli hyvin usein jopa, täytyyhän laskea myös kaikki kommentoiminen ja muu aktiviteetti siellä YouTubessa ja näillä sosiaalisen median kanavilla, niin myös siihen samaan. Eli teen sitä niin kuin suurin piirtein tien päällä myös. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että hyvin paljon tulee käytettyä aikaa näihin. Sitä aika harva edes varmaankaan
ymmärtää. Pitäisi jonkun varmaan seurata siinä mukana, että miten paljon siinä aikaa menee näihin editointeihin ja muihin. Jos otetaan tämmöinen esimerkki, että mä kuvaan Go Nyssis-sarjaan uuden treenivideon, niin mä saatan 7 aamulla olla salilla, kuvaan sen treenin 1,5 tuntia, menen himaan, ja sitten kaikki ne näine siirtoineen ja prosessointeihin menee aikaa, blogipäivityksiin, linkkien laittamisiin ja videon editoimiseen ja uppimiseen, niin se saattaa, kun aamulla 7 ollaan salilla, niin se saattaa olla kello 13-14 video on valmis ja uppimassa tuonne YouTubeen. Eli koko se aika ollaan sitten käytetty siihen. Jälkiäänityksenä tulee puheet, eli jos on tunnin video, niin siinä menee tunti vähintään siihen nauhoitukseen. Kyllä siinä aikaa menee. Esa Spede kysyy, seuraanko Jugi-striimejä jonkin verran. En ehdi aina yksinkertaisesti omilta kiireiltäni katsomaan, mutta silloin kun sattuu olemaan luppoaikaa ja Jugilla on striimi menossa, niin kyllä välillä käyn siellä kommentoimassa. Oikein hauskoja striimejä Jugilla. Ajatelkaa nyt, että nähdään aika hyvin se suosion määrä. Jugilla on yli 15 000 seuraajaa. Mitäs minulla on? 2600. Lievä ero. Mutta tosin en ole kauhean aktiivinen Twitchissä ollutkaan. Enkä osaa tehdä niin mä en siis niin teknisesti osaa tehdä niin hienoja striimejä. Moni ei varmaan ajattele, kuinka paljon vaivaa ja aikaa menee Jukalla niihin, että se tekee niitä, se rakentaa sen striimin ulkoasunkin niin hienoksi, mitä se tekee. Että se on aika metkaa. Nyt näkyy. Sieltä tulee mun oma puhe viiveellä. Aamushow. Aamushow on meneillään. Ja tässä on koko aamu nyt sitten niin kuin touhuiltu kaikenlaista, että piti aloittaa tämä aamuohjelma vähän aikaisemmin, joten nyt olen tavallaan niin kuin aikataulusta jäljessä. Pitäisi mennä vielä salille tekemään olkapäät. Siitä tosin ei nyt tule video, koska en ehdi sitä tehdä. On vähän tiukka aikataulu. Ja sitten takaisin marssitaan töihin ja ollaan kiltisti yöhön asti töissä. Ja huomenna olisi sitten, pitäisi vähän käydä noita karvoja ajelemassa. Eli menen taas Vilmalle huomenna. Eikö huomenna keskiviikko on? Huomenna täytyy käydä Vilmalla vähän siistiytymässä. Ja hei, jos siellä ei ole ketään muita siihen aikaan aamusta, niin tehdään toki Vilman kanssa uusi episodi. Ja höpistään fitneksestä ja kaikesta siihen salimaailmaan liittyvästä. Vilmahan on tosiaan entinen bodyfitness-kilpailija tuota 2000-luvun alun puolelta. Kemmonen kysyi, mitä Mika tekee työkseen. Mä teen duunityökseni, mä olen asiakaspalvelusta, olen siis kaupan alalla töissä. Duuni, pitää painaa duuniin. Duuni on kiva duunaa. Kyllä mä oon koko ikäni duunia tehnyt. Se on semmoinen juttu, että tässä yhteiskunnassa on pakko duunia tehdä. Voi kun olisi rahaa niin paljon, että voisi jäädä oloneuvokseksi. Onko Mika lähdössä vielä talvella pakkasia pakoon? Ei ole kyllä lähdössä pakkasia pakoon. Lähdetään vasta tuossa kesän korvilla reissuun. Ei ole nyt mahdollisuus
Lomat on lusittu viime vuodelta ja mitään ei jäänyt. Ei vaan ole aikaa eikä lomia lähteäkseni pakoon. Hanskat kasvanut, huhuh, sanoo Juhi Joe. Onneksi olkoon, jos on hanskat kasvanut. Vai oliko ne minun hanskat, jotka oli kasvanut? Tiget sanoi, että luulee, että Jukalla suuri osa katsojista on pelaaja niille ja sulle lähinnä kehorakentaja. Niin, no, ehkä. Ja tietysti se, että mun lähetysajat on tällaisiin aikoihin, että jengi on joko duunissa tai koulussa tai jossain muualla, että en pääse toteuttaa näitä lähetyksiä niin kuin ilta-aikaa, niin sanottu prime timeiin, se varmasti niin kuin rajoittaa ja karsii aika paljon katsojia. Tähän aikaan aamusta ei ole, tai päivällä, keskellä päivää arkena, niin ei varmaan kovin moni ole kyllä paikan päällä täällä katsomassa. Mutta eipä se mitään. Siinähän se idea nyt onkin, että laitan noita videoita sitten tuonne YouTubeen, jossa voi sitten katsoa jälkilähetyksenä niitä ja myös kommentoida sinne tai blogiin. Niin kyllä ne tavoittaa sitten jossain vaiheessa ihmiset. Mutta tietysti onhan se hauskaa, että täällä niin kuin nyt tässä suorassa lähetyksessä, joka tulee nauhoituksena ulos myöhemmin, niin on tämä live-chatti, ja tänne voi heittää kysymyksiä, ja minä vastailen sitten parhaani mukaan. Että mennään tällä konseptilla, joka tuntuu ihan kivasti toimivan. Eli höpisen tässä lämpimikseni ja juttelen teidän kanssa, jotka satutte nyt olemaan linjoilla, ja sitten pistetään ulos näistä sitten se video sinne tubeen. Jossa on muuten kivasti, mulla on lisääntynyt YouTubessa niin tilaajien määrä oikein mainiosti. Muistakaa käydä tosiaan, jos et ole vielä subannut YouTube-kanavaa, niin ehdottomasti laittakaa tilauksen meikäläisen kanava, niin noustaan siellä YouTube-rankingissä sitten. Se on kiva jos sen verran haluatte tukea tätä toimintaa, niin olisihan se mahtavaa. Käykää subaamassa kanava YouTubessa. Olet just kysynyt, mitä mieltä Mika on Lojan Gym Oneista. Gym One on oikein mainio, se sali mainio omistaja siellä. Ja olen hänen kanssaan muutamat kerrat treenaillut. Ja salihan on oikein kattava laitteistoltaan. Ja ilmapiiri on tosi kiva. Suosittelen kyllä salia. Erittäin mukava omistaja siellä. Käykää ihmeessä siellä. Jos olette siellä päin, niin katsomassa sali, tsekkaamassa sali, tai sitten jos asutte Huudeella, niin sinne kyllä mekin kannattaa kauempaakin tulla. Varmaan jotain vikaa tässä, kun tämä ei toimi, kun sitä ei ole kauheasti savua. Tai savua siis höy. Mä oon jotenkin tukkinut. Ja se nyt tapahtuu jotain olta. I just died a little. I just died a little. What the fuck is going on with this motherfucking something shit is going on. I don't know. I don't know. Kyllä tää niinku nikotiinia tulee, sen kyllä tuntuu.
Onko Pökätti hyvin toiminut? On se Pökätti toimii ihan mainiosti. Erittäin mainiosti. Pökätti on oikein mainio. Dieselikone, hyvä vääntö. Vähän kuluttava. Etuvetonen niin ei jää tuonne risteyksiin, kun noilla tehoilla niin se jäisi helposti takavetosena sutimaan. Voi vaan kuvitella niitä mersuja ja bemarikuskeja, joilla on ainoastaan takaveto. Neliveto on sitten ihan asia erikseen, mutta takavetosilla noilla liukkailla keleillä, niin uudellaan. Mitä miekättu Samoa? Missä minun vaimoni on, joka hallitsee nämä teknisesti, niin voi laittaa, että hänen pitää tämä fiksata kunnolla. Tämä varmaan pitää vaihtaa joku filteri tai joku näin. Absolutely no idea what this machine works. I just want to use this and just... Itse Toxer Avenger, Toxic Avenger kysyy, en kommentoi, että itse lopetin 15 vuoden tupakoinnin kuin seinään, kun aloitin urheiluharrastuksen. Feels good, man. Erittäin hyvä teko, älkää missään nimessä tupakkaa polttako, se on huono juttu. Itse en ole koskaan tupakkaa polttanut, enkä koskaan tule tupakkaa polttamaan. Tupakka maistuu pahalle. Mutta nämmöiset vapot näihin olkoon tämä minun paheeni, koska olen tämmöinen pyhimys muutenkin, niin olkoon tämä minun paheeni. Ei täältä tule enää mitään savua. Nothing is coming out of here. I don't know. I have absolutely no idea like, what's going on with this machine. This vaporizing thing. This vaporizer. It's really good. Tämä on hyvä masina kyllä, mutta tämä viime aikoina nyt jotain. Tämä on temppuilu. Tuleeko vielä pikkusikareita poltettua mauvo? Kyllä. Pikkusikareita ja isoja sikareita. Aina kun on semmoinen tilaisuus ja mahdollisuus, niin mielelläni kyllä semmoisen pöllin pajauttelen silloin tällöin. En ole siis koskaan en oikeasti, noihan yhdistetään vahvasti näihin kannabiksiin, en ole koskaan kannabista maistanut, voitteko kuvitella. Tämä on fakta, ja monihan lähtee jonnekin dameihin ja sitten siellä, koska se on laillista siellä, niin testailee näitä. Mä en ole koskaan Amsterdamissa käynyt ja ei ole tullut koskaan edes sellaista tilannetta, että jollain olisi ja joku tarjoisi. No, mulle ei ole koskaan edes tarjottu mitään. Se on kyllä jännä juttu, mutta varmaan osittain vaikuttaa siihen, että mä en ole koskaan tupakkaa polttanut, niin mä oon ollut tosi... Kun siinähän pitäisi sitä savua hengittää keuhkoihin, ja mä oon tosi huono sellaisen, mä en pysty keuhkoihin hengittää savua. Siis jos sikareita polta, niin en koskaan inhaloi. Eli se inhaloiminen on mulle kauhean vaikeaa. Nämä on ainoat nämä tämmöiset vesihöyryt, joita pystyy inhaloimaan. Mutta en oo koskaan noita tupakkaa tai sikaria inhaloidut. Eikä ole damireissu edessä, en ole todellakaan lähössä testaamaan edes niitä. Mulle riittää tämmönen vesihöyry, nikotiini. Tulee ihan hyvä fiilis siitäkin. Mä en kyllä halua päätäni millään tavalla sekaisin. Leijonamerkki täytyy ottaa Mikan selän putkista mallia RCZ:ssä, kun on niin komia takaikkuna. Juu, takaikkuna sekä katto on RCZ:ssä aika makeennäköisesti muotoiltu.
Voin vain kuvitella, miten hankalaa on ollut varmaan valmistautua RCZ:n takaikkuna ja katto, kun se on semmoinen laineileva. Se on mageen näköinen. Too much. That was too much. Nyt tuli hiljainen hetki. I have nothing to say anymore. Tontsakin tuli paikalle. Tontsa! Tervetuloa. Ja tervetuloa kaikki te, jotka nyt tulitte linjoille. Ja tietenkin siellä jälkilähetyksessä YouTubessa. Tervetuloa myös teille, jotka olette katsoneet tätä lähetystä. On oikeasti tosi mukava seurata sitä, että näitä videoita tuolla tubessakin katsellaan vielä tuhansittain. Näitä Nyysis-teemaisia sarjoja ollaan katsottu siis ihan älyttömän paljon. Ihan ekaa video muistaakseni jo yli 14 000 kertaa, 15. Opiskelijabudjetin bulkkishafka-video on katsottu vissiin jo 16 000 kertaa, eli no on aika isoja lukuja, täytyy sanoa. Oletko Mika ikinä venäyttänyt kautta reväyttänyt selkääsi? Jos olet, niin miten läksit hoitamaan ja kuntouttamaan? Piditkö salin? No ei ole kyllä suoranaisesti, täytyy sanoa, että en ole sillä lailla reväyttänyt, venäyttänyt. Mulla alaselässä on tullut joku, olisiko ollut kyykyssä, tuli semmoinen joku pieni vamma tuonne alaselän putkistoon. Ja sekin lähti ihan itsestään sit pois. Jätin kyykyt pois. Mutta en ole luojan kiitos juurikaan reväyttänyt. No jos nyt mennään ihan ajasta taaksepäin jonnekin Meijers-aikoihin, niin ylätaljassa mulla tuolla oikean latsin kohdalla niin oli jotain. Tuli joku pieni trauma. En muista kyllä, että kuinka vakava se oli, mutta ylätaljassa tuli joku pieni juttu, mutta siitä on sikakauan aikaa ja mä en muista, paraniko se sitten ihan itsestään muutamassa viikossa, vaan mitä en sitten tavallaan kuitenkaan tehnyt. Roki kommentoi tai veistelee edellisen kommentin, että sillä se lähtee, millä on tullutkin. No, en tiedä nyt tätä sanotaan, en nyt ihan lähde alle viivaan. Kello on 12.20 ja katsot tai kuuntelet. Nyt siis puhuu episodi 04. Neljäs episodi käynnissä. Ja nyt siis on hiljaa. Mutta kyllä täytyy sanoa, että tuolla noin kelit on kyllä ollut aika vaihetapoja. Kelit on ollut aika vaihtelevaiset. Välillä lyö pakkasta niin pirusti ja lunta tulee ovista ja ikkunoista sisään ja sitten yhtäkkiä heittääkin plussaan puolelle. Ja ollaan helmikuussa jo 6. päivässä. On tää melkoista. On kyllä sääolosuhteet muuttuneet Suomessa viime vuosikymmenen aikana. Sanotaanko, että 2000-luvun alussa niin oli vielä normaalit talvet, tai 2000-luvun puolelle mentäessä, niin
oli ihan normaalisti lunta. Sitten mä muistan 2009, 2010 ja 2000, no ainakin 2010 vielä, 2011 välisenä talvena, niin herran jestas, mikä määrä lunta tuli niinä vuosina. Olisiko näin, että 2009 talvena, 2009-2010 välisenä talvena, niin marraskuussa tuli lumi jo, ja se suli pois vasta seuraavana kesän, keväänä. Kyllä, ensi lumi jäi maahan ja iski aivan pirulliset säät. Muistan sen, koska olin Raksalla töissä Helsingissä. Tehtiin kattohommia ja muistan hyvin sen vuoden, kun lunta tuli, kun Esterin hanurista ja tietysti rakennusalalla ja ulkohommissa kun on, niin tällaisen lumimäärän kyllä muistaa. Seuraavana talvena ajelin lunta sitten Helsingin keskustassa, tai ajelinko mä? En, kyllä se oli seuraava talvi. Mä olisiko ollut sama talvi? En muista enää. Parina talvena on luntakin luonut tuolla koneilla, ja herran jestas, sitä tuli. Onko jengi ollut lumenpudotushommissa katolla? Itse en katolle suostunut menemään pudottaa lunta, mutta siellä alhaalla sitten tuli ajeltua sitä pois sitten sitä pudotettua lunta. Sekin on aina melkoisen vaarallista hommaa. Pienikin virhe ja unohdetaan ne suoja- tai tuki, mitkä ne nyt on, turvanarut, niin sieltä, eikö sieltä joka vuosi aina joku tule ryminällä alas? Turvallisuus ennen kaikkea. Myös rakennusalalla kuin muuallakin. Se on tärkeää. Muistakaa se. Jos menette lunta pudottele katoille, niin muistakaa, että laitatte ne turvajutut päälle. Sieltä tullaan muuten ryminällä alas. Se ei ole kivaa. Joo, mutta tämä oli tänään tämmöinen lyhykäinen ja tiukka ja tiivis ja napakka live-lähetys, joka näkyy sitten myöhemmin tuolla YouTubessa. Mika alkaa tässä pikkuhiljaa tekemään lähtöä kohti salille. Pitää vielä eväät laittaa kasaan ja tukka laittaa kuntoon. Ei voi pipo päässä lähteä tuonne. Tai pipo päähän tietysti, kun mennään ulos, mutta tukka pitää olla kunnossa, kun ollaan tuolla ihmisten ilmoilla. Kotona voi olla ihan vaikka alasti. Se ei haittaa. Mutta tuolla liikenteessä ja ihmisten ilmoilla, niin siellä on hyvä pukeutua ja laittaa tukka. Että ihmiset pelästy. Siellä kävelee tämmöinen röllipeikko. Mitäs Astraa ja kommentoi vielä. Joo, on tullut tehtyä kerrostalon katolla. Vielä kun on korkean paikan kammo. Kaveri ei tarkistanut mihin. Nakkas lunta, niin suoraan auton tuulilla sen. Oho! Hupsan sallaa. En ole laittamassa lippistä kyllä päähän, kun menen salille tänään. En kuvaile. En normaalisti pidä lippistä mulla on, kun ehkä huonolla hiuspäivällä. Bad hair day tai kun kuvailee, niin silloin on lippis päässä. Sen lippiksen saa siihen klipsillä klipsillä saa sen kameran siihen lippikseen kiinni, niin sen takia pidän lipokasta päässä. Lipokas. Lippis eli lipokas. Nyt saatte tästä lähtien kutsua lippistä lipokkaaksi. Lipokas on ehkä joku muu asia. Kasvatatko pitempää partaa? En tiedä. Jos tämä paran kasvu tähän tyrehtyy, niin sitten se jää tähän, mutta jos tämä parta päättää tästä vielä kasvaa, niin se saattaa sitten kasvaa pidemmäksi. Katsotaan. Katsotaan, miten pitkäksi tämä menee ja miten kauan mä jaksan tätä
pitää tässä naamalla. Ja sitten kun menee hermot tähän, niin sitten tämä lähtee tämä parta pois. Toistaiseksi tämä on ollut ihan hauska. Mitäs te olette mieltä tästä mun risuparrasta? Niin onko tämä... Sopiiko naamaan? Sopiiko arpinaamaan? Onko mitään leffoja, mitä odotan? No jotain, noita Marvel-leffoja on tietysti kiva odotella. Eiköhän sieltä Infinity Warit ja muut. Uutta Star Warsia ehkä tai... Ei ole mitään semmoista nyt, mitä suoranaisesti odotan. Jätä pensselit. Ei voi jättää pensseleitä. En kyllä pelkkiä viiksiä, se on niin härskin näköistä, että pelkkiä viiksiä en jätä. Jätä naamaa, jos tuota, muu lähtee, niin sitten lähtee kyllä... Pensselitkin lähtee. Tonnikin jo kommentoi, että sopii, mutta kaula siistiksi. Itse asiassa en aio kaulaa siistiä. Mun mielestä se on ruman näköistä, kun se on tota ihan tälleen trimmattu toi kaula paljaaksi. Niin se on, mun mielestä se on, ei ole kivan näköinen. Mulla sopii paremmin tämä, missä niinku, myös kaulalla. Kaulalla on karvaa. Karvakaula. Karvakaulus. Hulk Hogan viikset tulille, kommentoi Spidey. Jaa. Räkäjarrut. Hyi. Aina muistan hyvin nämä kaikki suomalaiset hiihtäjät, kun niillä roikkuu se jäätynyt räkä niistä karvoista. Hirveän näköinen kaulaparta, sanoo joku rankaisi. Hirveän näköinen kaulaparta. Ei tämä mielestäni niin hirveän näköinen. Makuja on monia, sanoi musti, kun persittää nuoli. Vai muniaan. Kai se nuoli sitten munia ja persitti molempia. Jokaisella meillä on mielipide. Jokaisella meillä on persereikä ja mielipide. Siitä ei voi miksikään päästä, että jokaisella meillä on aina joku mielipide. En lähde tätä elämääni toteuttaa sillä, että yritän miellyttää muita, vaan teen sitä, mistä itse tykkään. Tiettyjen lakien ja sääntöjen ja rajoitusten puitteissa. Höylällä vai koneella, kysyy Kufo. Koneella mä yleensä ajan, en vitti höylällä, kun se jotenkin höylä ärsyttää niin pirusti tuota ihoa ja tuota, en tykkää höylätä. Mitä sarjaa katson tällä hetkellä Netflixissä? Katson itse asiassa tällä hetkellä Altered Carbon-sarjaa. Enkä oikeastaan mitään muuta. Star Trekkiä. Uusita Star Trekkiä katselen ja voi veljet, se on mainio. Uusi jaksohan tuli eilen taas. Ja täytyy sanoa, että on yllättänyt sillä erikoisella juonellaan ihan totaalisesti. Ei ole laisinkaan niin kuin klassiset Star Trek-sarjat, jotka yleensähän on semmoisia, jokainen jakso on oma jaksonsa, missä mennään jonnekin planeetalle ja selvitetään joku ongelma ja palataan taas siihen alkuasetelmaan, mikä oli ennen jakson alkua. Eli tässähän seurataan tätä sarjaa juonellisesti niin, että se etenee koko ajan. Ja siinä ei tavallaan niin kuin ole itsenäisiä jaksoja, niin kuin nämä CSI ja muut sarjat, jotka tavallaan... Siellä saattanee olla joku tämmöinen pieni pohjajuoni jokaisella hahmolla, ja ne hieman kehittyy ne hahmot, mutta jokainen jakso on aina uusi homicide tai joku uusi rikollinen jossain, joka pitää saada kiinni tai tällaista. Mä en sellaisista niin hirveästi tykkää. Mä tykkään sarjoista, jossa juoni kulkee eteenpäin jatkuvasti, kuten Westworldit ja Tabuut ja Game of Thronesit ja voi veljet, niitä vaikka kuinka paljon ihan silloin aikanaan Lostista lähtien. Babylon 5 esimerkiksi oli sellainen sarja, jossa
jossa tuota, pitkälti mentiin, okei, oli sielläkin sellaisia yksittäisiä tämmöisiä itsenäisiä jaksoja, mutta hyvin paljon edettiin. Se taisi lähteä Babylon Vitosesta aikanaan hyvin liikkeelle nämä Skifi-sarjossakin ne, että ruvettiin tekemään semmoista isoa main plottia ja sitä sitten vietiin eteenpäin jatkuvasti. Niin Star Trekissä, uusimmassa Star Trekissä, Netflix taitaa tuottaa sitäkin, niin siinä on aivan fantastisen jännä ja yllätyksiä täynnä oleva juoni, joka etenee koko ajan. Mahtava sarja. Suosittelen 10/10. Ja Altered Carbon, eli muuntohiili, on myös erittäin magea sarja. Science fictionia, Blade Runneria. On vaikutteita ihan vaikka Demolition Manista lähtien. Erittäin makea sarja. Spidey kysyy, milloin Snyysikseltä lisää ruokavideoita. Sitten tulee, kun tulee. En osaa sanoa, en ole etukäteen miettinyt. Joku kaunis päivä, kun on aikaa aamulla, niin pistetään uusi ruokavideo tulille. Ruokavideoita lisää tulee, kyllä. Ehdottomasti. Kyllä tällaista tiedossa ja ei mitään. Mika kiittää ja kuittaa jälleen. Oli erittäin mukava, tiukka, tiivis 50-minuuttinen about, vai kauas tässä nyt meni aikaa, 56 minuuttia juoksee live-lähetys ja tuota, tunnin touhut tässä. Ja Mika lähtee tästä salille tekemään olkapäät. Pistetään eväät kasaan ja kylmälaukkuun ja otetaan vähän Belgian Bluta ja Frenoa messiin. Pidetään jano loitolla niillä ja tuota, ei mitään. Pitäkää ittenne miehet miehenä ja naiset naisina. Perkele! Ei mitään. Ensi kertaa taas hauskaa alkuviikkoa. Hauskaa tiistaita teille kaikille. Ja nähdään taas uusin kujen ja jutuin. Ehkä huomenna jopa Vilman kanssa chattailua. Riippuu ihan siitä, että saadaanko me ihan privaatisti olla se. Minä myös, jos on muita ihmisiä paikalla, niin toki emme sitten häiritse ja emme kuvaa. Mutta jos tilanne mahdollistaa sen, niin on sitten tulossa siitäkin oma jaksonsa Go Nyysis-sarjaan. Mutta nyt käykää katsomassa Go Nyysis Goes Hebben Tattoo ja siellä meikäläisen uutta tatskaa rakennellaan siellä ja katsokaa miten homma edistyy ja siellä on meikäläisen höpikät siinä sitten mukana. Pitäkää hauskaa. Nähdään taas. Morjesta!